niin, Petri. Toinen härkäviikonloppu takana ja kerro tunnelmia. Eilen Vaps vastassa ja tänään käytiin Nastolassa. Mites eilisessä pelissä kävi? Tietojeni mukaan ai 2-9. Joo, tuli puokkaa vähän. Joo, se on jo unohdettu. Lähettiin siinä pelaamaan jäähdytteleen ja odottaa tämän päivän peliä siinä toisen erän kohtaan. Ei ollut paras kokoonpano eilen muutenkin. Mites tänään loppulukemat jähille 12-3? Yllättääkö tämä sinua valmentajana ihmisenä? Tämä oli aika lailla laskettu. Ehkä maaliero vedähti enemmän isommaksi kuin oli odotettu. Mutta... Mikä selittääkö tätä? Onko tämä niin kuin, tuntuu, että jähi voittaa, kun mennään linja-autolla? Joo, että... bussimatka. Ilman muuta bussimatka. Eli hitsaudumme yhteen matkalla. Joo, hitsautuu bussimatkan aikana. Siitä huolimatta tällä kertaa ei pystytty videoita katsomaan. Niin aivan, oli tekninen ongelma. Vanha liitto oli varannut ilmeisesti Pittsburghin peliä vuodelta 1993. Joo, jotain harrastesarjan pelejä siellä pojilla nauhalla oli katsottavaksi ja niiden katsominen ei onnistu. Saattoi olla meille ihan hyvä juttu. Ei saatu huoneen vaikutteet. Ei, ja kaikki voi keskittyä niihin omiin juttuihinsa siinä matkan aikana. Mites? Tässä nyt tietysti yleensä ei yksilöitä hirveästi nostaa esiin, mutta tänään varmaan sankareita löytyy. Haluatko nimetä vai jatketaanko vanhalla linjalla? Että... Totta kai, saako nimetä myös epäonnistua? Saa, totta kai, syylliset etsitään ja löydetään. Ja... Lähdetään täältä nyt onnistuja linjalta ensin, niin kyllähän tänään Heikki Laakkonen oli todella kova luukka. Hessu, konkari. Heikki heitti tänään muistaakseni 2+3 tai jotakin vastaavaa. Aivan pitelemätön. Jos vaan Keekon siinä edes maalivivan oikealla puolella sai, niin sisäänhän se laitto. Olihan siellä sitten... Nuorta polvea. Aivan. Ylikorpula Jaska teki avausmaalin jähissä ja ei ollut ruman maali ollenkaan. Niin, kääntölämäri ylärimaan kautta sisään. Kyllä. Sellainen... Taitava. Voiko tämä muistoja kenties 80-luvulta tai kauempaa? Hyvin ketterä käännähdys 180, kenties jopa 360 astetta. Viivan jälkeen yleisö kohtaa, mitä tapahtuu, käännetäänkö selälleen perseelle. Lämäri lähtee yläpesään. Ei. Oliko tämä taitoa, tuuria vai sekoitus? Aivan huikeeta taitoa. Uskon, että Jaska pystyy toistamaan sen reeneissä milloin tahansa. Ja meidän maalivahdille myös menee varmasti sen samaan yläpesään. Naski pommitti tänään kovasti. Ilmeisesti pitää myös kehua maalivahtipeliä. Vai pitääkö? Pitää. Liiton nettisivujen mukaan Ernon torjuntaprosentti tämän päivän ottelussa 92,5. Se on ihan kuin oikeasta jääkiekko-ottelusta. Sehän alkaa kuulostaa todella kovalta. Jos teet päivittäin asioita 92% tarkkuudella, niin silloin voi olla illalla tyytyväinen varmasti. Vai? Niin. Paitsi Juhani Tammisen sanoin 92,5% ei olisi juuri yhtään mitään. Se vastaisi puolta. Ehkä tai puolta. Keskittymisessä. En tiedä mitä tässä nyt pitäisi oikein uskoa, mutta... Aivan, mutta hyvä suoritus silti. Lähdetään nyt siitä, että se oli kuitenkin ihan hyvä suoritus. 37 torjuntaa. Mitenkäs, muistan, olet julkisuudessa siteerannut tai käyttänyt termiä peliä ei voideta eikä hävitä ensimmäisessä erässä. Tänään 1-1. Joskus on ollut eri lukemat. Siis tässä on tämä siima ja... Tuosta sanonasta on tässä alkusyksyn aikana hieman luovuttu, koska on käynyt niin, että peli onkin hävitty jo ensimmäisessä erässä. Eli, niin siitä on nyt vähän painettu villasella sitä. Ja, eli ja tämä vanha oppi, onko tämä uudesta kaupungista lähtöisin 70-luvun ulkojäältä? Se on pyörinyt siellä jossakin pallokentällä. Koripallotermi? No, ei. Kyllä ei. Se on kiekkotermejä. Mutta ei se nyt näköjään enää 2000-luvun kiekossa se ei enää päde, että kyllä pelejä hävitään yhtä hyvin ensimmäisessä kuin toisessa ja kolmannessakin erässä ja jotkut häviävät myös niitä ihan milloin vaan. Tästä matka jatkuu. Ilmeisesti annoit vapaa viikonlopun joukkoille ensi viikonloppuna, ei treenejä, ei pelejä. Niinkö? Aha. Vai? Juu, ilman muuta. Kaikin puolin vapaa viikonloppuna. Mitä jähimies tekee vapaa viikonloppuna? Onko sillä käsitystä? Mitä joukkojen nuori, vanha polvi? Ei. Mitä sillä tapahtuu? Ollaan perheen parissa, ilmeisesti syödään hyvin. Pelottaa miettiäkin. Ei mennä siihen. En uskalla. Poistattaa ajatus. Kaksi peliä jäljellä. 4 pistettä jaossa. Täytyykö tässä tavoitella mitä vähempää kuin
napata 4 pistettä vai? Ilman muuta 4 pistettä lähdetään viimeistä viikonlopusta hakemaan. Ja tämän viikonlopun tai sanotaan erityisesti tämän päivän otteella, niin se pitäisi olla kyllä. Eli se on härkä viikonloppu myös? Muistaakseni kyllä. Tupla? Lauantai, sunnuntai. Okay. Kapakotipeli ja sitten Sastamalan voiman vieras pelinä. Ja tietysti. Pitäisi olla otettavissa kyllä molemmista 2 pintaa ja sen jälkeen sijoitustaulukossa on semmoinen ihan kohtuullinen. Onko henkinen tilasi nyt parempi kuin vuosi sitten, kun vähän kynnimme syvälle? Vaikuttaako tämä? Vai pystytkö sulkemaan, menet kotiin? Itken itseni uuden paljon harvemmin kuin viime. Aivan. On kerran pari. Viime sunnuntain tappion jälkeen meni keskiviikkoon asti, että uni tuli, mutta niin. Nyt uskon, että taas pystyy palautumaan sellaiseen normaali päivärytmiin. Kyllähän siinä jo perhekin kärsii sitten. Toki. Näin. Isä itkeä tuvertaan sitten. Pistetäänkö haastattelu pakettiin vai haluatko vielä jotain? Tuleeko mieleen joku vapaamuotoinen? Pannaan pakettiin tai en muista, onkohan tässä tullut kehuttua nyt ihan hirveästi kaikki. Hyvä. Aivan viime tingassa muistin viikonlopun kannalta käänteen tekevän hankinnan jäille. Aivan. Luhtala. Henri Luhtala palasi kokoonpanoon jäille ja oli suorastaan merkitsevässä roolissa tänään. Niin. Voittottelussa. Puolustajatilanne on ollut haastava ja meillähän on uusi puolustajavalmentaja Riki Tourunen. Oletko tyytyväinen Aisa Pariisi vai onko tässä kenties 2 vahvaa persoonaa? Tuleeko törmäyksiä, räjähdyksiä? Ilman muutahan tässä tyytyväisiä ollaan, eikä mitään törmäyskursseja ole ollut. Niin. Sama hengenvetoa täytyy tietenkin todeta, että Henri Luhtala tulee ikään kuin tämän Rikin valmentajaskoutsaksen ulkopuolelta ja on välittömästi tehokas, samaa peliä hyvin, liikkuu hyvin. Eli et halua vihjata mitään, mutta sanot tämän kuitenkin. Tavallaan. Taisin jo sanoa sen, että ei sitä nyt sitten enää mutta vedetä päivänä, mutta paljon hyvää. Tervetuloa Henkka. Kiitos. Tästä tämä jatkuu. Ei muuta kuin JähiTVn katsojille hyvää illan jatkoa. Ja 2 viikon päästä sitten kotipeli sankoin joukoin. Baari on auki, korjaan